Siinä se. Eikö kartano? Siinäpä se on uusi pytty. Käytännöllisesti katsoen olisi joutunut menneen kyykyssä pytyille. Tosiaan joskus olen tehnytkin noita putkihommia vähän niinkö elääkseenkin. Moro! Jaha! Tänään on 5. kesäkuuta. Ja kattokaa. Teepaitaa keli. Tänään on ollut makea päivä. Tuuleskelee ja on lämmin. Oikein kunnon semmonen kesäinen ilma. Ei liian kuuma, mutta sopiva. Elikkä se sopiva on tuommoinen 20. Tarkalleen ottaen 19 astetta. Ei oo liian kuuma, ei valuu hiki. Mutta tosiaan tuuleskelee, ei ole itikoita. Ja tuossa niin edellisellä videolla tehtiin pesuallas siirrettiin, tai niin pesuallas. Mikä se on? Lavuaari siirrettiin sinne sivuun. Kerroin, että pitää laittaa se vessanpönttö. No laitoin sen nyt samana, eli aamulla laitoin sen. Ensin siirsin sen lavuaarin ja melko lailla heti perään sen vessanpöntönkin. Mutta videosta olisi tullut niin pitkä, jos samalla videolla oltais kummakin siirretty, niin lähdetään katsomaan sinne mökille sitä vessanpöntön siirtoa. Mutta tosiaan ei hyttysiä ollut pahemminkaan mökillä. Aika harvinaista kuitenkin, että semmonen on, että ei ole hyttysiä. Niitä kyllä on riittänyt tänä vuonna ihan riittämiin niitä hyttysiä. Eli sääskiä. Mutta lähtekääpä käymään katsomassa sitä vessanpöntön laittoa siellä. Niin mielaan tuossa purkaan auto. Mulla on auto ihan kaameassa kunnossa. Mulla on siellä vanhaa vessanpönttöä ja pahvilaatikkoa ja kaikkia putkivehettä ja sen semmoista. Ja mikä vielä on, niin kävi isäukon tykönä, niin se oli purkanut yhden kukkapenkin pois. Niin mulla on siellä betonikiviäkin, tai tämmösiä reunakiviä. Mielään purkamaan tuota autoa, niin lähtekääpä te sillä välin katsomaan sitä vessanpöntön laittoa. Niin katsotaan sitten lisää tallessa. Täällä mulla on putkityövehkeitäkin. Mutta miepä kannan ne sisälle, niin menkää te käymään sillä välisellä mökillä. Moro! Jaha, mökkimaisemissa. Tänään onkin niin kesäinen päivä, että yksi kesäisimpiä, mitä on ollut. Nyt on tullut oikea kesä. Alkaa olla loppuun 20 lämmintäkin. Vesikin on kääntynyt pikkuhiljaa laskupuolelle, mutta hitaasti. Ja itse asiassa ensi viikolla lupasi lisää vesisatteita totuttuun tyyliin. Mutta sehän ryökäle meni peruhmaan. Ei sitä tiedä, vaikka se vielä muuttuisi kesäksi tämä homma. Mutta edellisellä videolla laitettiin se pesuallas tai lavuaari laitettiin eri kohtaan. Sen takia, että saadaan pytty laittaa paikalle. Nyt olisi sen aika, että alamapa vaihtaa se pytty sinne. Ei se auta. Ei se vaihu, jos ei ala vaihtaa. Sä alkaa ottaa entinen pytty pois paikaltaan ja katsomaan sitten uutta tilalle. Mutta lähdetäänpä sinne vessaan purkaan se vanha pytty ensin pois. No niin, ei se ota kolkaa löysäilemään letkut irti. Tai letku. Otapa vähän jonkunlainen astia. Niin vaan löysään sen täältä alapäästä irti ja laitan uuden letkun kiinni tuohon pönttöön. Ja tuossa on irrallaan. Minä saan hallitummin nämä veekki täältä pois. No.
paljon meillä tulee vettä, kun on yksi alimpia kohtia. Niin täältähän tuntuu, että alkaa tulee. Ei paha, eihän täältä tullut juuri mitään. Sittenpä se onkin löysätä ruuvit lattiasta irti ja katsoa nousisiko se pois. Siitäpä ne on puuruuvit irti ja noin. Vielä toiselta puolen puuruuvit irti. Noin. Sitten no. Sittenpä se ei pitäisi muuta ottaa irti. Vetää vielä viimeinen veto. Vaikka sitä liimattu vähän kiinni. Oh. No. Siinä se. Eikö kartano? Op. Kuta sieltä tulee vettä. Oh. No niin. Siinäpä se on. Kuivatellaanpa vähän sitä, missäs mulla oli se luutu. Että koneen tuohon. Hienostipa sitä vain silti roiskahti. Noin, siinäpä se. Mitenköhän me saadaan tämä irti sieltä, niin saatais vaihtaa uusi läpi. Oh. No, siinä se. Ei se oo kuin uudet osaa paikalle. Alkaa katsoa, uusi tuo mantteli laittaa paikalle. Sehän olisi muuta kuin upottaa siinä. Se olisi tuohon muuten. Kyllä tuo on riittävän tiukka. Noin. Se on siinä. Tämä täytyy tehdä tuohon reikä vai sinne pysyy. Käy hakkeen veitten, niin sama leikata tuohon reikä. Elikkä täällä on tämmönen läpivinti kumi. No. Siinäpä se on uusi pytty. Tää se on syönyt.
No, mihinkä minä sen puukon jo pukkasin? Siinäpä se olisi. Tuolla olisi kiinnitysosa. Minä palaan vähäksi aikaa lukemaan että miten tuo laitetaan tuo pytty kiinni, kun tässähän on jonkun sortin mitoitus olemassa noille korvallisille. Eli tässä on sellainen piilokiinnitys. Pultattaa lattiaan tuommoiset 3 kulmaraudat tai muovit ja sitten se vetään tuosta pytynkylistä kiinni niillä. Minäpä vähän aikaa luen ohjeita, niin katsotaan mitä siinä tapahtuu. Kompas 82551. Onko tää? Joo. No niin. Tutkin tuossa, niin meikäläisellä on tämmönen kompas 827154, niin se käskee leikata tämän sapluunan irti ja pukata sen sitten viemäriä vasten, niin silloin meillä on suoraan nuo paikat, mihinkä tulee nuo kulmarauvat sitten valmiin. Minäpä käydään se askartelemassa ja leikon tuon irti, niin katsotaan minkälainen sitä tulee. No niin, ja askartelin tämmösen hienon systeemin. Ja käyttää vielä tätä vähän ylhäällä, jotta putkesta ottaa nyt tuo, ja tämä tulisi näin. Mutta. Laittaisinko minä sen kuitenkin tuohon samaan kulmaan kuin tuon vanhan pytyn? Elikkä meillä olisi kiinnityspaikat olisi tuossa. Me laitan sen pikkusen vinnoon, niin kuin se oli se vanha putki. Ja kiinnityskohdat olisi meillä silloin tässä. Ja sitten se tulee niin isoilla puuteilla kiinni kuin ei me kyllä noin isoilla laiteta sitä. Pakko on muuten laittaa noin isoilla, kun nämä tulee sitten tuohon sivukiinnitykseen. Niinhän se tekee. Niinhän se tekee. Kyllä se näin on suunniteltu. Mutta mihinkä on nuo tuo yksi roppu suunniteltu? Eikö tuossa on tuo? Eikö se on tarkoitettu, jos se vettäisi betonilattiin? Mutta sitten nämäkin, mihin nämä tulee? Lukikohan ohjeessa? Eikä nämä näihin? Tässä on tämmöisetkin tulpat. Eikö joo? Ei. Nämä on selvästi tähän liittyvät nämä tulpat. Ja nämä liittyy varmaan oleellisesti näin. Joo. Kyllä. Nuo tulee nuo. Eli nämä minun pitää porata nyt kiinni tuonne lattiaan. Ei kai se oleko vet hän kiinni se ja sillä siisti. Noin. Noin. No
niin, sittenpä se lekko pytty nostaa paikalle. Toivottavasti se nyt menee. Sehän on siinä. No, ja meillä on kiinnityspisteekki on oikeassa kohta. Kai se oletko vettä kiinnitty. Ja taas väärä nokka, tutut tuntuu. Se on siinä. Korkipaikka. No. Eipä siinä olisiko vesien kytkentä seuraavaksi. No niin, sittenpä se olisi laittaa vesille kiinni tänne pöntön pohjaan ja siitähän se lähtee sitten. Ja sitten vielä toiset tuonne runkoonkin vesiletku. Vieläkö mahtuisi käettä, niin olisi tosi. Siinäpä se on. Nyt kun vesiletku aukastaan, niin pönttöön menee vesi ja käytettävä sulku kiinni, niin pitääkö meillä liitokset? Yhtäkkiä näyttäisi, että pitää. No, annetaanpa täyttyä pytyyn ja katsotaan mitä siinä tapahtuu. Jaha, pytyn asentamisenhan ruunaako laitetaan tämä rinkka paikalle. Vai miksi sitä sanoo? No, siinä se. On hyvä käydä toimenpiteet tekemässä. Siinäpä se on nyt. Uusi pönttö ja allas on laijassa ja kyllä siihen pääsee nyt. Mutta liikaa ei tilaa jäänyt. Vieläkin on tosi kapea tämä väli. Jos tämä pönttö olisi nyt ollut täällä, niin meillä olisi ollut pöntön reuna tuossa. Niin käytännöllisesti katsoen olisi joutunut menneen kyykyssä pytyille. Mutta kyllä tähän nyt pääsee istuskelle. Ja peilikin on ihan kohtuudella tuossa tavoitettavissa. Mutta ei mitään. Palataanpa vielä niihin arkiaskareisiin, niin katsotaan sitten vielä jotakin muuta. Sen näköistä pytynvaihtoa.
En tiedä oliko se mistään kotoisin, mutta saatiin se pytty vaihettua. Tosiaan joskus olen tehnytkin noita putkihommia vähän niinkö elääkseenkin. Mutta nykyään vähemmissä määrin, mutta vehkeet on kuitenkin. Löytyy myöskin niitä vehkeitä, millä pystyy pusertamaan. Esimerkiksi tuon painelmalinjan olen tehnyt, eli lämmitysputkella, eli kalvanoilla putkellahan pystyy tekemään myöskin painelmalinjat. Ja jotka on kattonut pitempään näitä videoita, kun se huoltoauto on rakennettu, niin siellähän oli kanssa rakennettu painelmalinjat ja jäteöljylinjat ja kaikki mahdolliset linjat, niin niillä puserruspäillä. No niitä mulla on jonkun verran täällä Kimiksessä. Löytyy komposiittia, eli tuossa on ihan kalvanoitua, eli lämmitysputken, painelmaputken ja tämmössä. Niin semmosia löytyy. Sitten löytyy kuparisia. Eli nämähän on kans sitten käyttövesiputkeen ja voidaan käyttää lämmityksessäkin, mutta käyttövesiputkessahan menee kupari. Ja sitten löytyy myöskin noille komposiittiosille löytyy kans päitä jonkun verran. Ei nykyään enää missään mahdottomissa määrin. Eli tuossa on komposiittipää. Eli siinä on muovi, alumiini, muovi. Tämähän on se nykyaikaisin putkitus. Mutta ei enää löydy sillä lailla, miten ennen löytyi päitä varastosta, niin ei löydy nykyään enää niin. Sitten jotakin kiinnitystarviketta ja tuomosta löytyy ja sitten löytyy nippelinappelia ja tuomosta. Tuolla on vielä vähän lisää ja sitten löytyy kierteentekokoneekin. Eli pystyn 2 tuumaan saakka tekemään kierteekin teräsputkella. Siinä on Rikkitin kierrentehovehme. Mutta tuolla näkyy sitten puserruskoneet, millä pystytään tekemään noita puserrusliittimiä, eli noita liittimiä. Mutta niitäkin varmasti joskus tulee vielä semmonen video, että tehdään niitäkin. Kyllä se joskus aina vielä nykyäänkin tulee tämmösiä teonalle. Mutta vähenemmissä määrin, niin kuin olen sanonut. Mutta tämmöstä putkihommaakin on joskus tullut tehtyä ja nykyään on tullut tehtyä sitten vähemmän, mutta siellä remppakohteessa tehin putkitöitä ja sitten nyt mökillä tehin putkitöitä. Mutta ei enää sillä lailla niin kuin ennen. Tuossa on seuraaville videoille voisi katsoa, en tiedä koska, mutta jossakin vaiheessa voisi semmoista lystinpitoa. Mitä se on? No, meillä on ollut pitkään tämmönen valurautapannu tuolla varastossa ja ei ole otettu käyttöön. No, itse on kläppinä syönyt noita muurinpohjan lättyjä, vai onko se lettu vai lätty, kummin se nyt haluaa sanoa. Mutta muurinpohjan lettuja olen syönyt silloin kläppinä. Meillä oli tiilestä tehty semmonen kehikko, missä oli tuleet alla. Ja sitten oli tämmönen muurikan pannu. No tämä näkyy olevan, että tämä ei ole alkuperäinen muurikka, mutta kuitenkin on tämmönen valurautapannu. Mä tuolla alkaa kokeilemaan tuotakin joku päivä ja siihen liittyy oleellisesti, että on hankkinut tommosen kaasulla toimivan lämmittimen. Katsotaan miten se toimii. Alamme joku päivä kassaan taas. Tiedä vaikka paistettaisiin letukki. No, mutta kuitenkin saadaan se kassaan joku päivä kuitenkin, niin sekin on aina eteenpäin. Sen minä muistan, että kläppinhän oli ainakin hyviä ne letut. Mutta ei mitään. Tämmönen vessanpöntön vaihtovideo tällä kertaa. Katsotaan videossa seuraavassa sitten mitä sitä keksitte. Se on moro.